PS uimassa. La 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 la. La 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 la. Hei, muuten vois alkaa tanssimaan vaikka jonkun laulun taissa. Minkäköhän laulun? Toi on muuten paras toi laulu. Mitä? Paineks mä vahingossa pois? Loppuks toi tohon? Ai jaa. Katsotaan joku muu. Tää on vaikka hyvä. Haloo. Moi, anteeksi, mä en joutunut vastata. Mä en tiedä, mikä mulle tuli. Joo, sori. Okei, mutta pääset sä munkaan uimaan niin kuin nyt heti? Okei, mä tuun vaikka hakea sut nyt. Moikka. Moi. Juu, se tulee mut hakee. Mun pitää hakea jostakin mun laukku. Oi, tossahan se on. Bim bom. Oi, se tuli jo. Moi. Moi, mä tulin hakea sut. Tuut sä? Joo. Hai. Au. Laukku meni sun pääsis. Juu, tässähän tää... Mihin toi laukku? Mä voin viedä sen tuonne. Mä vein sen nyt, niin mennäänkö me nyt sinne suihkuun? Joo. Täällähän sit ollaan, koska kohan se suihku tulee. Napsaa ruutiksää sen päälle. Ei. Nyt se tulee ihan kohta. No jopa olikin jo suihku. Niin, no mä olen ihan märkiä nyt. Eikö suihkus pitää ollakin märkä? Joo, mutta tule mennä. Hei, sä räiskit mun päälle. Vau, täällä ollaan. Mennäänkö nyt sinne? Joo, mennään vaan. Mennäänkö sekä vaikka tohon matalaan? Okei. Kato. Ei tää kyllä niin matala oo, mutta aika lämmin. Tosi hauskaa muuten. Mun suu on vaan pinnalla. Mutta muuten mä oon tuolla sisällä. Munkin suu oli tolleen. Toi oli aika tylsää. Tää on aika tylsää alas, niin mennäänkö siihen toiseen altaaseen? Ok. Au. Täällä se on. Ihanaa. Onko se syvä alas? Koska jos se ei ole syvä alas, niin mä en tuu. Tää on ihan sairaan syvä, et sä nää? Jee, mä rakastan näitä altaita. Kato. Ei tää kyllä ihan sairaan syvä oo, mutta ihan syvä. Mä hyppään tosi korkealta. Okei. Hoi. Kun tytöt olivat pullikoineet jo tunnin. Löytääkö saunaa ja lähdetäänkö pois? Joo. Mäkin teen tollasen. Mä sukelsin.
Täällä saunassa nyt ollaan otukse. Nyt mä oon ainakin tässä. Okei. Mä heitän löylyt. Joko lähdetään? Joo. Sitten mennään suihkuun ottamaan kloorivedet pois. Joo. Mä painan nyt sitä napista. Juu. Tossa oli toi suihku. Mennäänkö? Joo, mennään. Olipa kyllä hauskaa vai mitä? Joo. Tässä on tää sun laukku. Mä otin sen. Ai kiitos. No mennäänkö nyt tonne pois täältä uimasta ja kotiin? Joo, ok. Mä voin saattaa sus. Okei, mennään. No niin, mennäänkö tästä luukusta, koska... Ui! Joo, oota. Otakko ton mun laukun? No niin, kiitti kun saatoit, mut eipä kestä kiittää. Oli kyllä tosi hauskaa. Moikka! Moikka, nähdään joku toinen päivä. Joo, moi! Kiitos kun katsoit videon. Muista tilata kanava!